Mä koko ajan on kyllä saa tervetuloa katsomaan videota täältä Minsuarin saarelta. Ja tänään me jatketaan siitä, mistä viimeksi jäätiin. Mä tulin tänne just ja ilmeisesti Slinkon ja Atraxi on täällä myöskin kuvaamassa. Joo. Elikäs me ollaan nyt täällä meidän farmilla. Mä tiedän, että jotenkin tuntuu nettävä jotenkin erilaiselta, mutta en mä nyt tuska, että kukaan on mennyt mitään tekee, mutta mä en tiedä. Ehkä mä nyt vaan muistin sitten väärin tai jotain, mutta joo, kumminkin. Meillä on täällä näitä tyyppejä, ja joo, tulin miettineeksi, kun täällä on tää Silk Touch. Missäköhän meillä on se, mä voisin taas, niin me voitais käydä katsoa, jos me löydettäis meille vähän noita, miksi mä en taaskaan osaa puhua, emeraldeja ja sitten yksi kirja, niin saatais Silk Touch. Ja sitten mä oon nyt Jalmaritsin kanssa vihdoin puhunut vähän tuosta metrosta, niin me voitais vihdoin osallistua jollain tavalla siihen, kun... Mutta se taitaa vielä jäädä ensi videon. No niin, nyt mä tulin tänne. Mulla on nyt emeraldeja, mä vähän tradesin noitten kyläläisten kanssa, tai ne mulla olisi täällä nyt emeraldeja muutenkin jo. Me tarvitaan nahkaa ainakin vielä. Ja voisin ottaa nyt tästä vähän paperia meille mukaan. Mä en muista paljon sen tarvii. Mutta käydään tuolla nyt, mennään tätä reittiä. Niin käydään tuolla meidän lehmäfarmilla siellä ja käydään tsekkaa se. Ja sitten me voitais jossain vaiheessa koittaa siirtää ne lehmät tonne farmille. Koska se, että ne on täällä, niin se on vähän huono juttu sillä. Tai me voitais yhdistää niitä vähän sillä paremmin. Mutta joo, katsotaan. Ja tässä on taas toi asema. Mä sanonkin siitä Jalmaritselle, että mä ajattelin siirtää sitä vähän tänään. Johonkin niinku tähän. Tai sitten mä vaan jotenkin hoidan sen reitin tonne. Se on ehkä järkevämpi sillä. Siltikin, me tarvitaan nyt vähän viljaa täältä, eli jos me yksi lehmä otetaan, ja se riittikin aivan hyvin, meidän pitäisi täälläkin varmaan vielä joskus tehdä jotain, koska me tarvittais viljaa, että saadaan noin hoidettua, ja tai noita lisää sinne, ja silleen, mutta joo, katsotaan miten me tehdään sen kanssa. Mulla ei nyt ole viljaa paljon yhtään ja mulla on oikeastaan jotain 30 tuolla, mutta me voitaisiin tehdä sen parempi viljafarmi tässä nyt kohta, kun ei meillä ole oikein semmoista. Ja katsotaan miten me tehdään sen kanssa. Okei, nytten mä oon tässä kaatanut muutaman puun ja hoitanut tänne tämmösen jutun, nimittäin aitoukseni, ja nyt täällä on tänne pieni lehmäperhe. Ja me voitais pistää tähän johonkin kyltti myös, että näitäkin saa käyttää, täältä tämmönen, elikäs tossa on toi, elikäs tänä lupa, mä en tiedä. Tietääkään koko ajan tai tajuakohan kaikki että se on niinku, meillä on täällä sitten tätä farmia vähän, mä voisin tehdä sen nyt, tän farmihuoneen loppuun, sit meillä on täällä tätä porkkana farmia, ja tossa on sit se chesti, johon mä heitän nää porkkanat, ja kaikki, jotka käyttää tätä, ne istuttaa takas, ja sitten heittää vähän sinne niitä, ja tai laittaa niitä sinne ja silleen, elikäs tämmönen on tää meidän porkkanafarmi ja tosiaan täällä yläkerrassa on sitten tää lehmäfarmi, jota voi käyttää niinku kirjoihin ja kaikkeen ja tämmöisiin systeemeihin. No niin, nyt me tultiin tänne torille. Mä toisin, että mulla ei ole dirttiä yhtään, tai grassblokkeja tai mitään tuommoista, mitä voisi käyttää farmaamiseen. Niin uuden ulottuvuuden portaan läheltä. Okei, nää on varmaan sitten Jalmaritsin tavarat. Mutta me voitaisiin nyt vähän etsiä, okei, täällä on. Mä tulin tänne tosiaan katsoa nämä kaupat. Jos täällä olisi
täällä olisi jotain noita juttuja myyty, niin me saataisiin jotain, mutta näyttää pahalta. Jes! Joku on ostanut tälle lupalapun. Jee, me saatiin 5 timanttia. Jes! Kukahan se on? Kertokaa mulle kommenteissa. Mä en ihan oikeasti tiedä, kuka se on, kuka on ostanut. Mutta nyt meillä on kumminkin tota. Hän voisin käydä täällä Lincolnin kaupassa ostamassa ruohoa. Eli paljon se on 1 timantti 5 ruutua. Eli me voidaan ottaa vaikka noi kaikki tosta. Ja siitä tolleen. Ja oikeastaan me voitaisiin ottaa vähän enemmänkin. Eli tolleen. Niin nyt meillä on sitten paljon... paljon lisää tota tiettiä. Elikäs juu, nyt meillä on tota saatu vähän myytyä tavaraa ja tota silleen voitais nyt mennä siis tota tänne meidän kotiin ja sitten kohta tossa voi, tai siis mä voisin nyt hoitaa tota sen meidän viljafarmin valmiiksi ja sen jälkeen voitais alkaa hoitaa tota metroa ja tota silleen. Elikäs juu, mennään tänne ja aletaan tekee hommia. No niin, nyt mä olin tota tekemässä tässä tota tätä farmia, mutta mä taisin, että mulla on sohdut lappu ja tota sille ja sitten muutenkin meillä on todella tota heikot nää työkalut tällä hetkellä ja tota tälleen on vähän silleen, että enää pelaa. Ja me saatiin muuten 2 mintingiä tossa. Miksi tää alkaa näin paljon? Ottakaapa se hetki, pistetään render distance vähän pienemmäksi. Koska ei me oikeasti tarvita sitä niin ihmeellisesti. Me nähdään nytkin jo niin kauas, että... Joo. Eli täällä on nämä tyypit. Joo, ei meidän tänne pitää tulla. Joo, mutta tota... Niin, meillä on nyt tuolla toi viljafarmi. Semmoisessa vaiheessa, että se varmaan nyt riittää hetken tota tässä... Tota... Yltäisikö mä tuonne tyypille? No niin, saadaan sinne lisää lehmiä. Ja tota, joo, meidän pitäisi niitä tota sit koittaa saada tässä tonne. Ja tota, joo, me voidaan heittää tonne vähän lisää tavaraa. Täällä mulla on vähän kiveä tota säädössä. Ja tosiaan meillä toi, niin oikeastaan mä en nyt oo ihan varma miten täällä menikään tota. Tää meidän patojuttu. Mä oon nyt ajatellut, että tässä on niin paljon juttuja, että pitää vähän sitten myöhemmin tehdä näitä. Tässäkin olisi muuten kiva olla jonkinlainen tie. Yksi mikä tuli mieleen, että kun tää kallio jotenkin aika siististi menee tossa silleen, niin siihen rakentaisi sen lasikuvun, joka menisi niinku sit täältä ja tulisi jonnekin tänne. Mut joo, elikkä se on, tämän verran nyt on tehty tässä. Ja tota, mä jätän tämän varmaan sitten myöhemmin jaksoihin. Ehkä tää voitais tehdä nyt tämä osa tästä. Sitten me tarvitaan sitä hiiltä vähän meidän soihtuihin. Okei, tää ei oo totta. Siis tässä kävi taas niin, että mä olin unohtanut, tai siis mä kyllä muistan, että mä rekordasin sen, mutta mä en tiedä missä se video on. Elikäs tota, niin, mä unohdin siis lopetuksen. Mutta mä voin kertoa nyt siis tämän koko jakson tapahtumat, koska se oli vähän epäselvää. Elikkä tosiaan mä sain siinä jossain vaiheessa, siinä aika alkuvaiheessa tosiaan Silk Touchin mun pikkiin. Sen mä sain mendingin mun miekkaan ja kirvekseen. Me tehtiin sen lehmäfarmi. Mä toin sinne uuden villagerin. Juu, tommoset asiat me saatiin tehtyä. Ja mä aloin jostain syystä kuivaa sitä pientä jokea siinä. Mä en tiedä oikein, miksi mä aloin tekeä sitä, mutta... Joo, nähdään sitten seuraavan videon parissa, eli huomenna, joka on varmaan tota Grindin, ja mä en tiedä, onko se siitä, kun mä en ole ehtinyt vielä tehdä, mutta katsotaan. Mulla on myös toinen idea, ja no joo. Mutta nähdään sitten seuraavan videon parissa, se on kuten Brett ja se moikka!